iso kiitos kuopiolaisille KMClle. Ja nyt tuo raskas taakka siirtyy eteenpäin. Hymyilevän motoristin kevätpäivän 2013 tulee järjestämään Ladies Bike Club ja kanteen ottaa vastaan puheenjohtaja vai presidentti Leena Ryynänen. Tässä kohtaa pitää nyt kysyä kuopiolaiselta, että kuinka paljon helpotti? Kyllähän se helpottaa. Silloin viime keväänä, kun oltiin Lahdessa, se oli viikkoa myöhemmin kuin nyt. Silloin tuli mietittyä, että miten tässä tulee käymään. Kyllä nyt on hyvä fiilis. Kiitos vaan kaikille paikalla olijoille. Vieraat aina juhlat tekevät. Hyvää päivää kaikki motoristit täällä Kuopiossa ja kaikki muukin paikalla oleva väki. Olen oikein otettu ja onnellinen siitä, että saan täällä aurinkoisessa säässä vastaanottaa vanteen. Minulla on täällä mukanani Eira Möttönen, joka toimii meillä Jyväskylässä. Ja siinä samassa kerron sen, että Jyväskylässä tavataan ensi keväänä. Ajankohta, päivämäärä ei ole ihan vielä tiedossa, siellä on muutama selvittämätön asia, mutta suunnan kaikki tietää. Ja tervetuloa paikan päälle ensi vuonna. Paljon onnea Lady Bikersille ja tuohon matkaan, mikä teillä on tässä edessä. Ja tässä vaiheessa voin varmaan tehdä KMC:n puolesta sen lupauksen, että kun me saimme niin upeaa apua lahtelaisilta tämän homman liikkeelle lähdössä, niin voi varmasti luvata myös KMC:n puolesta, että apua tulee, neuvomme, opastamme, missä vaan suikin osaamme. Lady Bikers, minkälainen kerho? LBC Vima Finland on valtakunnallinen kerho. Meillä on jäseniä vähän kummankin 500. Kaikki ovat itse moottoripyörällä ajavia naisia. Joskus joutuu kyllä istuun kyydissäkin, mutta pääasiassa liikumme omilla moottoripyörillä. Paikkakunnaksi Jyväskylä tuli sen takia, että meillä on siellä alueellinen yksikkö ja täällä on upeasti kymmenkunta Lady Bikersia sieltä Jyväskylästä ja me olemme saaneet lupauksen myöskin paikallisilta kerhoilta. Ovat mukana järjestelyissä sitten vuoden päästä. Ja kiitoksia nyt kuopiolaisille, että myöskin täältä saamme apuja. Ihan varmasti saatte. Entäs tuo koneisto, minkä teillä on valtakunnallinen kerho ja sitten yksi alueosasto, niin se vaatii teiltä varmasti aika paljon, kun on kerho valtakunnalla ja tapahtuma kuitenkin yhdellä paikkakunnalla. Mä uskon, että meidän organisaatiosta löytyy innostuneita naisia, jotka sitten tulevat Jyväskylään tekemään tapahtumaa ja meillä on aika hyvä verkosto jo olemassa. Kiitos Jyväskylän MP-näyttelyn. Siellä oli helppo tehdä sopimuksia tulevan vuoden tapahtumaa varten. Hieno juttu. Ja tässä vaiheessa vielä kerran onnea Lady Bikersille ja ensi vuoden tapahtumaan. Ja tässä Lady Bikers teille pohjat. Motoristit, käsi ylös, ketkä ovat ensi vuonna lähdössä Jyväskylään. Tässä Lady Bikersille pohjat. Tervetuloa kaikki ja ottakaa kaikki kaverikki mukaan. Jyväskylään mahtuu. Ja tässä tilataan vielä samanlaiset kelit nyt sitten tonne yläkertaan, kun on täällä tänään. Et meillä riittää aurinkoa paikkakunnalla. Kiitoksia ja vielä kerran onnea teille matkaan.